Tervetuloa kuuntelemaan Varsin kärkkärijaksoa. Tämänkertaisessa jaksossa on puhetta talvikauden aikana tapahtuneista loistavista siirroista sekä myöskin liigakapista, siitä miten liigakap on alkanut, miten se sujuu ja kuinka jotkut seurat, kuten EIF, joutuu pelata kotiottelunsa 1,5 tunnin ajomatkan päässä toisessa kaupungissa. Mun nimi on Veikka ja kohta äänessä liigaviisas. Tervetuloa mukaan. Varsi. Kärkkäri on taas täällä, sillä me ollaan saatu johtoportaalta viikko lisäaikaa. Miten menee liigaviisas? Ihan ok. Mulla oli tänään koko aamupäivän sähköt poissa. Meillä tehtiin jotain talon sähkörempaa. Äsken sai vasta sähköt päälle. Vähän pelotti jääkaappituotteiden puolesta, mutta kai ne siinä pärjäs. Mutta nyt kohti mestareiden liiga tiistai tai keskiviikkoa. Ei tule onneksi Suomi-futista nyt näinä päivinä, niin pääsee illalla keskittyä niihin. Mutta mitäs sulla on viikon aikana tapahtunut? Ihan kivoja juttuja. Kävin tuossa muun muassa katsomassa vanhojen tansseja, yksi tuttu pääsi tanssimaan. Oletko muuten tanssinut itse? Mä oon tanssinut. Mä sanotaan, että en tykännyt konseptista. Hei, kerro mulle vähän, kun mä oon tällainen amis, mä en tiedä niin asiasta. Sä et ole tanssinut tai mitä? Eikö se abi-juttu ole se myös näihin vanhoihin liittyvä, kun otetaan joku hauska asu ja kaikki nauraa. Ei se ihan ole. Api on kai toisella vuodella ja sitten abeilu on silloin kirjoitetaan kolmantena vuonna. Vanhain tanssista en tykännyt. Mä en tanssinut omassa koulussani, vaan menin silloisen tyttöystävän koululle tanssimaan, missä en tuntenut ketään, niin se ei ollut sille ihan hirveän kiva kokemus. Tai no, ei ollut kiva kokemus, kun ei tuntenut ketään ehkä tuommoissa jutuissa, niin olisi kiva, jos siinä olisi semmoisia tuttuja ympärillä. Ja apisettihan mulla oli aikoinaan aika villi. Mähän on puoli amis, niin me oltiin tuossa kaksoistutkintoluokassa ja meidän koulusta niin kuin vain me kirjoitettiin ja meitä olisi ollut 18 meidän luokalla. Et meidän piti hommaa itse rekat ja itse maalata kaikki ne julisteet, vai mitkä siinä rekan kyljessä on, ja tilata omat karkit. Me tehtiin kaikki siinä pienessä porukassa. Mä olin loppupeleissä sitten pappi. Saakohan nykyään edes olla? En mä tiedä, mä en jaksanut sitten loppupeleissä keksiä itteeni asua sen kummaisemmin, niin mulla oli niinku pikkuelakki ja sitten mulla oli semmoinen papin kaulus tossa ja tossa vastaavaa ja vähän oli ehtoollisviiniä mukana ja vastaavaa. Ja eli sä hankit käytännössä vaan sen, mikä mustavalkoisen palan, joka laitetaan kauluksen alle, joo, koska viinit sulla on varmasti ollut jo myös kauluspaita. Kyllä, ja mummo muistaakseni teki sen kauluksen. Toi on niin low effort kuin voi olla. Mutta meillä oli yksi nimeltä mainitsematon Janne, joka oli meidän luokalla, niin hän oli sitten nunna, niin meillä oli semmoinen pari valjakko. Mutta mullahan oli siis synttärit viime viikon loppuna, niin mulla on aina tässä just samaa aikaa kuin on penkkarit ja abisetit, niin mulla on synttärit, niin meillähän oli, mulla oli niin kuin, asuin Tampereella silloin, niin ainoana meidän luokkalaisena oli oma kämppä, niin sanotaan, että se penkkariviikko, kun siinä oli mun synttärit, mun mielestä silloin oli olympialaiset menossa, tuli lätkää. Katsottiin iltaisin mestareiden liigaa ja sitten viikon päätteeksi lähdettiin Tampereelta Helsinkiin bussilla laivalle. Niin se oli semmoinen viikon ränni ja se oli siis aivan hirveetä. Kaikki oli hyvin ennen sitä ristelypäivää, että siinä oli mun synttäri ja oltiin koko luokan kesken juhlimassa niitä baarissa ja vastaavaa, koko viikko tiputeltiin semmoista pikkusta, niin mieti, kun sä oot koko viikon ollut pienessä humalassa, ja sit sulle pamahtaa silloin abiristeilypäivänä, niin semmoinen ihan siis maailmanluokan krapula. Meillä oli 19-paikkainen bussi, meitä lähti siis 18 opiskelijaa, ja sitten meidän piti olla se joku vetäjä mukana. Niin, joo, jonkun mutsi, eikö se yleensä? Suurin piirtein, joo. Se oli meidän joku opettaja, niin se ajo se, jos mä oikein muistan, mä en oikein siitä aamusta hirveästi muista, mutta jos mä oikein muistan, niin ne ajo mun kämpän kautta, koska noi jätkät ei saanut mua itse rahattua koululle asti.
ja mut kannettiin sinne. Mä sain sen ekstra paikan sieltä, koska mulla oli Sanko mukana, mihin mä oksensin koko matkan, kun Tampereelta käytiin. Riihmä ABC:llä muistan, että kävin pesemässä ämpäriä ja tyhjentämässä sen. Sitten me taisteltiin siinä sitä, ja sitten mä muistan, että meillä oli, olisiko meillä ollut tunti sen jälkeen, kun laiva lähtee, niin ruokailu. Ja mä tiesin, kun mä mentiin laivaan, että siinä on tyyliin 2 tuntia vai 2,5 tuntia. Mä menin siellä rohkeasti suoraan hyttiin, pistin kännykästä herätyksen, heitin kännykän sen verran kauan, että mä joudun nousta ja menin nukkumaan. Ja sitten kun sitä ruokailua ei varmaan 1,5 tuntia mennyt, niin mä tauin sinne ja suoraan viinitonkan luo ja ottamaan uutta nousua. Mutta eihän mä nyt humalaan enää päässyt. Ja sitten seuraavana päivänä, kun oltiin bussilla menossa takaisin Tampereen, niin muut oli krapulassa ja mulla oli niinku viihdearu kohdillaan. Mä koitin pitää metakkaa ja vähän epäonnistui mun osalta kyllä risteily, että se mentiin aika selvinpäin sitten kuitenkin, vaikka yritettiin päästä jonkinnäköiseen. Kuulosti älyttömän rankalta, mutta lopputulos ei ollutkaan niin rankka, mitä mä olisin kuvitellut. Se ei nimittäin tee hirveän hyvää vetää tuossa oloissa sinne keinuvaan laivaan. Ei, ja siis itse on meripahoinvoija, että mä veikkaan, että mulla ei ollut niin paha olo, että siinä ei sitä oikein huomannut. JVkin oli silloin esiintymässä siellä, sen mä muistan. Sä jopa muistat siitä jotain. Kyllä, kato, kun mähän olin melkein selvänä sitten niin kuin sen loppuillaan, kun eihän mä nyt enää uudestaan humalaan päässyt. Mä olin viikon niin ollut humalassa. Sä oot ainut siitä porukasta, joka muistaa, että siellä oli JVG, mutta mulla tuli äkkiä mieleen, että kun mä kävin Riihimäen ja AB siellä, mä en hiffannut, että mä oon käynyt siinä paikassa, mihin Liigaviisassa on oksentanut, joten tässä niin kuin nousi meriitit ihan täysin tuossa paikassa. No, mut plus mä oon ollut myös siellä töissä. No, kaikki, jotka on käynyt Riihimäen ja ABC, tuntee nyt itsensä ihan kuninkaaksi. Jep, mutta mennäänkö vähän selvempiin aiheisiin? Mennään selvempiin aiheisiin. Mitä? Eihän toi nyt Rike ollut. Tuomarihan on täys varssi. Jotain negatiivista, jotain positiivista suomalaisessa jalkapallomaailmassa on käynyt taas. Tuossa joulutauon aikana, viime viikolla mentiin joihinkin joulutauon aikana tai talvitauon aikana olleisiin aiheisiin, mutta muutama on ollut ihan hauska. Lähdetään posin kautta tällä kertaa. Oho, onko ensimmäinen kerta? On varmaa, mutta sen eka on niin hauska, että pakko mennä posin kautta. FF Jaro saa uuden stadionin. Voitko uskoa? Ensin Suomen ruotsalaiset sai presidenttiä, nyt ne saa vielä hienon jalkapallostadionin. Mä olen kateellinen. Joo, Jaro ilmoitti tuolla Instagramissa, tuli mulle yhtäkkiä vastaan, että korkein hallinto oikeastaan sanoi, että oli antanut Project Live Areenalle rakennusluvan ja rakennuksen toivotaan alkavan mahdollisimman pian. Kannattaa käydä katsoa Jaron Instagramista, oli ihan hyvän näköiset niin kuin suunnitelmakuvat sitä stadionille. Ei niin kuin överi iso, mutta semmoinen oikein hyvän näköinen jalkapallostadion. Jos oikein muistan, niin 3-4 000 paikkainen olisiko ollut. Eli ei todellakaan lähdetty hakemaan mun mielestä mitään liikaa, ja se on ihan oikeasti hyvä juttu. Joo, ja sit jos se vielä rakentaa niin kuin tulevaisuutta varten fiksusti, että siihen on niin kuin mahdollisuudet suurentaa jotain katsomo-osaa esimerkiksi, ja miettii tässä vaiheessa, että ei vedetä nyt umpeen niin kuin kaikkia kohtia yömässä, niin erittäin kiva kuulla, että jollekin saa. Mutta siitä päästiin tähän negatiiviseen, niin tuossa talvitauon aikana oli uutissa myös FC Lahti. Ja mistä syystä Lahti oli uutisissa, haluatko Liigaviisas kertoa meille? No Lahtihan oli, mä koitan, tää tulee ihan päästä tää uutinen nyt. Pahoittelut siitä, että en kaivannut sitä uutista, mutta tyyliin vuonna 2017 FC Lahti ja kaupunki oli käynyt keskustelua uudesta jalkapallostadionista ja FC Lahden kaupungilta on tullut siihen vihreätä valoa, että semmoinen UEFAn, olisiko ollut UEFAn C-kategorian stadion tulisi Lahteen. Ja siihen oli saatu niin kuin hyväksyntä ja sitten ruvettiin etsiä paikkaa. Siitä nyt varmaan jokainen Suomen futista seuraava on seurannut sitä paikan etsintää ja Lahden jalkapalloshowta. Ja nyt sitten, en nyt muista kuka se oli pahoittanut, mä ensi jaksossa vaikka korjaan. Oli ottanut selvää, oli soittanut Lahden kaupungille ja kysynyt, että missä tämä menee tämä suunnitelma. Ja sitten kun ne on avoimia juttuja, niin ne on pitänyt niin kuin näyttää, koska eihän ne ole mitään salaisia raportteja. Niin tällä hetkellä suunnitelma on siinä kunnossa, että se ei täyttäisi edes Veikkausliigan kriteerejä. Mieti tätä. Niin. Se on tässä niin kuin 6 vuodessa UEFAn jostain C-kategorian setistä mennyt siihen
kuntoon, että se ei täytä tällä hetkellä veikkausliigan kriteerejä, niin ei sitä ole mitään järkeä rakentaa. Jotenkin tätä ei usko, mutta heti kun kuulee, että kyseessä on Lahti, niin se myöskin uskoo. Mun mielestä, jos muistan oikein, ongelma tuli nimenomaan näissä katetuissa paikoissa. Ja voin myös olla väärässä, mutta eikö tämä olisi rakennettu tuohon vanhalle, legendaariselle, melkein jo museokunnossa olevan pienen katsomon viereen? Olisiko se nimellä joku Lahden urheilupuisto tai urheilukenttä? Niin sen Joo, niin mä olin käsittänyt, mutta siinä taas jotkut yleisurheilun ystävät niin ei halua. Hyvä Lahti, hyvin menee. Hyvä Lahti. Hyvä minä me Lahti. Yksi asia, mistä ei viime viikolla puhuttu, mistä olisi ehkä pitänyt puhua. Mikäs se sellainen on? VAR-Suome. Ehdottomasti, tätä ei olisi kyllä saanut unohtaa. Ja... Palloliiton hallitus päätti VAR-pilotin käynnistämisestä 2024-2025. Ensimmäisellä kaudella tavoitteena on hyödyntää järjestelmää 10-15 ottelussa. VAR-pilotille ohjataan 240 000 euron investointiavustus UEFAn Hattrick 5-ohjelmasta projektin ensimmäisen vaiheen käynnistämiseen. Eli suomeksi nyt alkavalla kaudella 2024, niin 10-15 peliä pitäisi olla semmoisia, missä on VAR käytössä. Miltä kuulostaa noin niin kuin ajatus? No mä pitkään mietin sitä, että onko mä nyt VARia vastaavaisen puolella. Ideana mä tykkään ihan kauheasti, mutta toteutus on ollut muissa maissa erittäin heikko. Tässä on vähän se ristiriita, että jos muistelee noita viime kauden tapahtumia, niin mulla tulee ainakin heti 3 mieleen sellaista tilannetta, missä peli ratkaistiin tuomarin väärän vihellyksen mukaan. Eli jotainhan tilanteelle on pakko tehdä. Ja jos lähdetään vähän helpomman kautta, niin kiinnostaisi saada vastaus, että miten noi, jos kerran 15 peliä, se ei jakaudu tasaisesti, niin kuka saa sitten 2 ekstra VAR-ottelua? Miten se on ratkaistu niin, että se on tasaväkinen kaikkiin kohtaan? Ja tällaisia ajatuksia heti alkuun. Onko sulle jotain? Esimerkiksi FA Cup on mun mielestä todella outo turnaus Englannissa, koska jos sä oot valioliigajengi ja sä pelaat kotona, niin sulla on VAR käytössä. Jos et oo, jos sä pelaat vaikka valioliigajenginä vieraissa, VAR ei ole käytössä FA Cupissa. Ja se on mun mielestä niinku todella outo skenaario, että osas peleissä on, osas ei. Niin tämäkin, että 15 ottelu. Toki se pitää jollain tuoda niinku sisään ja opetella ja se vaatii paljon enemmän tuomareita, mitä aikaisemmin on vaatinut. Ja Suomessa on aika monen tuomari vaji. Niin toki, mut just, että meneekö tasan. Mä lupaan kuuntelijoille, että me otetaan kyllä jossain vaiheessa, tai yritetään ottaa joku vastaamaan meidän näihin kysymyksiin. Ehdottomasti, ja muistakaa, että paras tapa vaikuttaa ja kysyä on meidän Instagram, me kirjoitetaan juttuja ylös, niin pystytään sitten kysyä näiltä mahdollisilta vierailta, että mikä on homman nimi. Mä täältä vielä avasin tämän uutisen, niin suurimman haasteen VAR-keskuksen perustamiselle muodostaa tarvittavat tietoliikenneyhteydet. VAR-keskuksen ja ottelupaikan välillä minimivaatimus stadioneille on 2,5 gigabaitin ja VAR-keskuksessa 10 gigabaitin netti ilmeisesti. Eihän Valkeakoskella voi olla yhtään peliä. Koska jos menet junalla Tampereelle tai ajat autoa, niin Valkeakosken kohdalla ei jumalauta kännykät toimi. Ne ei toimi ikinä. Ja mä naureskelin yksi vuosi, se ei tainnut olla viime vaan edelliskaudella, kun Hakan pelaajille pidettiin somekoulutusta, niin mä veikkaan, että niille vaan näytettiin, että miten saa niin netin vähän nopeammin toimimaan. Mikäs se vanha, onko se faksikone? Ne opetteli niin kuin lähettää niitä. Ja pistää että johonkin kaupungin yleisseinälle, että se on mun postaus. Omasta koirastaan kuva. Ja saa liimata sydäntarroja, ne on sitten tykkäyksiä, mutta tämähän on siis useiden, ellei jo nyt, niin ainakin 10,000 eurojen investointi. Ja niin kuin sanoit, se pitää tuoda jollain tavalla sisään. Mun mielestä tämä kokonaisuudessaan on kuitenkin ihan valtavan tärkeä steppi, koska
tulevaisuudessa kaikilla jalkapalloliigoilla tulee olemaan, ja mun mielestä Suomi on jo nyt asian suhteen ehkä pikkusen myöhässä tai just ja just ajoissa, niin ei tässä nyt ainakaan enää useilla vuosilla voi lähteä viivästelemään. Tykkäs tai ei, niin VAR kuitenkin on osa jalkapalloa ja tulee olemaan. Kyllä. Otetaan tavoitteeksi saada meille joku vastaamaan näihin kysymyksiin. Kyllähän näihin kysymyksiin varmaan tulee vastauksia tässä kevään aikanakin, kun ne ilmoittaa nuo pelit, missä VAR tulee olemaan. Mutta kiva saada jonkun selittämään. Mutta haluatko kuulla lisää kivoja uutisia? Haluan. Kivat uutiset on aina kivoja. Eetu Mömmö, kaveri, siirtyy Italiasta Seinäjoelle. Ja minkä takia nostin tämän ylös on se, että Eetu Mömmön kommentti "kiva tulla tänne" on varmasti pahemman luokan kusetusta. Kuka ihme haluaa kommentoida Italiasta tullessaan kylmääseen ja harmaan Seinäjokeen, että ihan kiva tulla tänne. Siis Seinäjoki on muuten paikka, jossa kerrotaan legendaa, että yksi suomalainen jalkapallosta puhuva tubettaja, joka on tosi komea, hauska ja kannattaa varmaan HIFKiä, niin kävi tällaisessa legendaarisessa paikassa kuin Härmän häjy, paikkaan yhtä häjy kuin nimikin, ja puoli oksens, kun visse ei ollutkaan niin hyvä. Tällaisia hulluuksia ne siellä kertoo, ja tällaiseen paikkaan Eetu Mömmö on myös mennyt. Nyt tuli aikamoinen legenda kyllä. Mulla oli kesällä hauska, mä tiedän sen, että tasan yhden ihmisen. Tasan yhden ihmisen. No se on melkein puolet väestöstä. Ja sekin on outo, että sekin ihminen asui käytännössä puoli vuotta mun kämpässä Tampereella, ja sen jälkeen mä en ole kaveria nähnyt moniin vuosiin, mutta kävin viime kesänä Seinäjoella ja oli ulkoiluttamassa koiraa, ja tämä tyyppi käveli vastaan. Niin, eli 50% koko kylästä. Niin, pieni. Ja sitten mä kysyin, että missä asut? Sitten näytti sitä ainoata isoa taloa siinä, tossa. Ja missä viettit päivät? Härmän häjyssä. Onhan tossa jokin ei ole mennyt Italian ja Italian visiitissä ihan maaliin, jos se on niin, että pitää Islannin kautta tulla Seinäjoelle. Tai pelkästään positiivisesti, niin todella kiva saada Eetu takaisin Suomeen pelaamaan, koska kyseessä on kuitenkin värikäs pelaajapersoona ja vielä taitavakin kaveri, niin kiva saada hänet tänne. On, ja toivottavasti lähtee niin kuin uuteen nousuun. Toivottavasti tämä Seinäjoelle saa sen, sehän on lainapesti, niin eikö se ole? Kyllä mä väittäisin. Onko se laina? Niin toivottavasti saa sen, mitä tuli hakemaan, niin kuin uutta nostetta uralle. Mutta hei, mulla on yksi matsinosto. HJK kävi, ottaa aika ison voiton näin niin kuin treenikaudelle. Hammarby vieraissa 1-2. Taisi olla HJK:n kaveritkin abiristeilyllä. Taisi olla abiristeilyllä, ja ennen kuin joku lähtee valittamaan, että no ne on harkkapelejä, että ei niillä ole väliä, niin oli Hammarbyllä kuitenkin pari miljoona miestä kentällä, että ei sinne nyt ihan kakkoskokoonpano ole kumpikaan lähtenyt. Joo, ja kyllä se, vaikka nyt harkkapelejä onkin, ja varmaan molemmat testailee uusia juttuja, niin kyllä toi varmasti niin kuin antaa sen, mieluummin saatat 1-2 voiton kuin vaikka 6-0 tappio, siitä on vähän kivempi jatkaa sitä prosessia kauteen eteenpäin, ja mä kuuntelin tuossa. Toi oli muuten kyllä ihan jäätävä kentän laidalla haastattelukysymys tai vastaus toi, mieluummin 1-0 voitto kuin 6-0 tappio, mutta jatkaa. Hei, Yle palkkaa sut kohta. Niin Ossi Virta oli vieraana siinä Pulakengät, väittäisi, että sen podcastin nimi on, mikä on HJK-faneiden tekemä ja varmaan HJK-faneille kohdistettukin, ja kuuntelin sen, niin oli mielenkiintoinen pätkä, ja kyllä Ossi Virta aika suoraan sanoi sen, että hän on päävalmentajalle niin kauan kuin viime viikolla puhuttiin tästä sunkaan, niin hän on niin kauan päävalmentaja kuin Sibilä menee kouluun. Eli jättikö hän kaverin sitten Ruotsiin opiskelemaan samalla? Voi olla. Se aika hyvin sanoi, että ne pyrkii tekemään niin, että toki nyt Ossi Virralla on niitä muutamia juttuja, mitkä on niinku pakollisia niinku päävalmentajan tehtäviä, mutta ne pyrkii, että niitä on ne kolme tyyppiä siinä nyt pyörittämässä sitä, että se on niin kuin, sit kun se vaihtuu, niin kenenkään työnkuva ei ihan hirvittävästi vaihtuisi, vaan se jatkuisi sillä samalla syklillä eteenpäin. Kun viime viikolla tätä puhuttiin, mutta mulle tuli yksi kysymys Instagramin kautta tuossa talvikauden aikana, mitä mun mielestä me puhuttiin täällä podcastissa, mä veikkaan, että se oli täältä sen kuunnellut, mutta kysyi sitä meiltä uudestaan, niin mä kysyn sitä nyt sulta.
Voittiko Koskela Suomen mestaruuden? Pitkän talvikauden aikana tätä tuli harkittua useissa yöunissa ja tuun lopputulokseen, että ehdottomasti voitti. Pitäisi soittaa Koskelallekin. Sillä on nyt varmaan aikaa jutella. Sinä kuuntelet varssia. Tai oikeastaan tarkemmin, sinä kuuntelet Suomi-futis varssia. Jatka kuuntelua. Pojat, jatkakaa. Mutta, ootko kuullut tätä, että Tammelaan rakentui Tampereelle uusi vuoden terässä? Me ei nyt mennä Tammelan teräsrakenteeseen uudestaan, vaan kyllä nyt me mennään siirtoihin. Se pitäisi käydä läpi. Se on käyty läpi ja se tullaan käymään läpi. Nyt me mennään siirtoihin. Talvikaudella Veikkausliigassa on tapahtunut valtava määrä hienoja siirtoja. Ja mä annoin liigaviisaalle tehtäväksi nostaa joitakin näistä esille. Mä oon tehnyt tietenkin saman. Ja tavoite olisi puhua kavereista, jotka on ehkä vähän eksoottisempia, ei lähetä niihin kaikista kliseisimpiin siirtoihin kommentoimaan juuri mitään, mutta tässä pari nostoa, keitä me uskotaan, että sun kannattaisi seurata tulevalla kaudella, jotka on siirtynyt Veikkausliigaan tai seurasta toiseen. Mä haluan aloittaa, koska mä uskon, että mulla on koko listan paras. Mä olen nostanut Joshua Oluwajemin, toivottavasti sanon nimen oikein, mutta kaveri on... Mä veikkaan, että toi ei ainakaan se lausuminen ollut, mutta se voi mennä oikein. No se voi mennä oikein, mutta... se oli vähän vaikeampi kuin Eetu Mömmö. Se oli... Niin, ja sekin meni oikein, vaan siksi, että se on mun nimi se Eetu. Joshua siirtyy siis Portsmouthista FC Lahteen lainalle. Kyseessä on siis uskomattoman talentin omaava 22-vuotias nigerialaismaalivahti, josta odotetaan kyllä ihan todella paljon. Kaveri löytyy kuitenkin Tottenhamin junioripolku tausta ja pelannut Tottenhamin U23 joukkueelle melkein 40 matsia. Päästänyt niissä tosin 70 maalia, mutta ei nyt katella tuollaisia pieniä juttuja. Mä veikkaan, että kyseessä on yksi kovimmista Veikkausliigaan siirtyvistä ulkomaalaismaalivahdeista koskaan. Sanoin tuossa alussa, että ei niitä kaikista selvimpiä siirtoja, mutta mä menin kuitenkin sieltä, sitä kautta. Mulla on HJK:n hankinta Hans Nuno Sarpei. Sekin lausuminen varmaan meni ihan oikein, mitä sana kysästä näin jostain. Mutta pelannut Kreuzfortissa Bundesligaa ja kakkosbundesligaa. Stuttgartissakin oli pari matsin verran Bundesligaa kokemusta ja viimeisimpänä Ingolstadissa kolmas Bundesligaa, mikä sekin nyt varmaan Veikkausliigaa näiden on ihan kova taso. Käsittääkseni puolustava keskikenttä on kyseessä ja tuossa just siinä podcastissa, mistä äsken mainitsin, niin puhuttiin kaverista, niin siinä ainakin kuulin, että toisi ihan erilaisen ukon Lingmanin kylkeen, mutta myös niin kuin sitten jos haluaa päittäin vaihtaa Lingmania ja Sarpeita, niin saa erilaisen kaverin puolustavaksi keskikentäksi. Niin tätä odotan innolla, että pääsen näkemään. Joku voi sanoa, että no etkö ole katsonut liigakappia, mutta ei siinä näe tai kai tarpeeksi. Ei näe, koska kamerat on yhtä korkealla kuin liigaviisas, eli 1,60 m. Nämä kaksi kaveria oli pakko ottaa samaan kohtaan sen takia, että ei vaan yksinkertaisesti pystynyt nostaa yhtä näistä kavereista. Ilves kävi ryöstöretkellä Kuopiossa ja varasti itselleen KuPSin ehkä. Mä väitän, että keskikentän kaksi kovinta pelaajaa. Ensin lähti Joona Veteli, joka on kärsinyt vähän noista loukkaantumisista. Sen toki ymmärtää, mutta sitten valtava ryöstö Anton Popovic KuPSista Ilvekseen. Ja en vieläkään pysty ymmärtämään, miten toi on tapahtunut, miten se on mahdollista. Mutta Ilves hankki itselleen yhden Veikkausliigan kovimmista keskikentistä. Muut potki Joona Veteli. Ja sitten tiedätkö, miksi kutsutaan, kun Anton kertoo vitsin futiskengistä? No, mitä se sanoo? Tai siis sitä kutsutaan Popovitsiksi. Voi. Mutta mä nostan tuohon samaan kuin sä nostit Ilveksi. Meillä tulee kausiennakot tuossa myöhemmin, jolloin varmaan pureudutaan aika paljon Ilvekseen ja mitä ne on siirtoikkunassa tehnyt, mutta en mä nyt voi jättää sanomatta tai nostamatta pelaajaa, joka me laitettiin sun kanssa meidän vuoden viime kauden kokoonpanoon, niin Juhani Pikkaraista.
sinne Ilveksen takalinjoille VPS:stä, niin on mun mielestä iso sainaus tamperilaisille. Sinällään aika kova juttu, että tämä VPS sijoittui viime kaudelle ylemmäs, ja VPS piti kokoonpanonsa käytännössä täysin samana lukuun ottamatta pari oikeasti vahvistusta, ja Ilves taas, niin kokoonpano täysin uusiksi, viime kausi oli heikko, niin teki aika rohkean muuvin lähteä. Ehkä hänkin halusi nähdä uuden Tammelan ja vuoden teräsrakenteen. Siellä on rahaa. Mainostajat on siirtynyt. Näinpä juuri. Ja Tampereelta suunnataan Turkuun. Mulla viimeisenä nostona on entinen Konkkahongan mies Florian Krebs. Ja tämä pelkästään sen takia, että kaverilla löytyy Dortmundin organisaatiosta kokemusta, on pelannut heidän kakkosjoukkueessaan pelejä. Ja nytten entisen vuoden teräsrakente stadionin oma vittu vuoden teräsrakenne joukkueesta. Vittu! Vuoden teräsrakenne stadion joukkue Hongasta Interiin, ja ei muuta perustelua. Mä haluan ennen mun viimeistä nostoa niin antaa shoutoutit, puhuttiin Eetu Mömmöstä. Toivottavasti tulee olemaan virkistävä hahmo suomalaiseen futikseen, ja sitten Noa Pallaksen, joka palaa nyt Hesoihin ja ottaa aika isot saappaat, kun hyppää Tuomas Ollilan tontille, joka oli aika hyvä tuolla klubissa. Mutta mun vikanosto on ehkä mulle tuntematon, mutta kun selvittelin näitä pelaajia, niin kiinnostava tai mielenkiinnolla odota, jos Henri Parosta saa lainata. Niin Juho Kilo Hakaan lähti aikanaan aika nuorena poikana. Toki on nuori vieläkin, kun on vasta 21, mutta lähti aikanaan Hamburgeri eli HSV-junnuihin. Ja nyt sitten paluumuuttajana Hakaan ilmaisella siirrolla. En tiedä, minkälainen kaveri on pelaamiseen, mutta voisin uskoa, että on aika kovan futiskoulun kyllä käynyt, ja jos nyt voisi uskoa, että jossain Suomen jengissä voisi roolia olla tarjolla, niin kyllä sitä Hakassa voisi olla tarjolla. Niin ei ehkä, en tiedä, voihan tämä olla vaikka kesän paras siirto, ei mitään hajua, mutta ainakin mielenkiintoinen siinä mielessä, että on hauska nähdä, että kuka kaveri on oikein kyseessä. Mutta tiiäksä, kun toi kaveri menee kavereidensa kanssa karkkikauppaa ja muut ottaa parisataa grammaa, mutta Juho Kilo. Eikö Valkeakoske ole niin kuin Suomen hamburger? No eikö se vähän ole? Niin mä oon kuullut. Kyllä tosta olisi maali pitänyt tehdä. Tää jengi on täys varssi. Hei, Liiga Cup on kuule pyörähtänyt jo niin paljon tässä. Tuntuu, että se vasta alkoi ja muutamia pelejä on pelattu. Alkulohkovaihe, jos tämmöiseksi haluaa kutsua, niin on jo ylittänyt puolivälin. Taitaa olla muutaman ottelun verran, ja tänä viikonloppuna sitten pelataan täyskierros. Sä oot käynyt paikan päällä katsomassa peliä, mennään siihen kohta. Mutta mikä on pössis näin, kun jo puolet on jo Liiga Cupista pelattu? Kovaa vauhtia toi Veikkausliiga alku tulee, vaikka vasta helmikuun puolivälissä ollaan. Kovaa vauhtia tulee, ja ihan hyväkin. Onhan tätä Liiga Cupia ollut ihan hauska seurata, on oppinut paljon uutta, mutta ehkä tuosta on puuttunut sitten ne uudet kovat ulkomaalaisnimet, mitä yleisesti on pystynyt aina Liiga Cupissa seurata. Nyt ne on aika vähissä, mutta kiva huomata, että homman laatu ja taso on pikkusen parantunut. Ei ilmeisesti ole ollut yhtäkään matsia, missä ei olisi ollut selostusta, joka on jo niin kuin must have steppi. Ja tämän lisäksi myös kameroita on nostettu se parikymmentä senttiä ylemmäs, mikä on aina ihan kiva juttu. Eli kokonaisuudessaan ihan jees. Mites itsellä? Mun ikuisuuskysymys on se, että vaikka nyt ollaan pallohallissa, niin ollaan kuitenkin sisätiloissa, niin eikö ne nyt saa... Kysykää se Hongan katsomorakenne vaikka sinne ja saatte sille korkeammalle. Ne voi nyt vuokrata sitä pientä velotusta vastaan, niin se olisi vähän korkeammalla sitä kameraa. Mutta mun mielestä niinku, paras soinfutis juttu oli taas tää, kun mä tajusin tämän. Mä en edes ollut asennoitunut tähän. Mä katsoin Haka SJK:ta tuossa viime viikolla. Olisiko ollut viime viikon perjantaina vai torstaina? Oli aikainen peli. Sitten mä katsoin sitä pitkään, sitten mä katsoin, että oma SP:n mainos seinässä. Mietin, että eihän Valkeakoskella voi olla oma SP:n mainosta. Eli Haka SJK. Kotijoukkue Haka, niin pelattiin Seinäjoella.
Toki eihän Hakalla ole sitä mahdollisuutta ja tota, näin. No kohta mennään mun mielestä vielä järisyttävämpään ratkaisuun, mutta toi oli tämmönen Suomi-futis-juttua 101. No se kertoo meidän talvikauden turnauksien tasosta aika paljon kyllä. Mutta niin kuin mainitsit, niin järisyttävimpiäkin asioita ja keksintöjä on päätetty tehdä. Tähän sain paikan päältä jonkinnäköisen järjen, mutta Eiffi matkusti Tammisaaresta Vantaalle. Mapsista katsottuna noin 1,5 tuntia kestää ajaa. Jos ulkopuolisena kuuntelee, niin tähän kuulostaa ihan järisyttävältä, miten tämä voi olla mahdollista. Ihan hyvät perustelut, jotka olivat se, että ei yksinkertaisesti ole hallia, mihin pystyisi ottaa yhtäkään ihmistä sisälle, niin lähelläkään. Ja toinen perustelu oli se, että Eiffin oma kenttä on tällä hetkellä remontin kohteena, joten mitä muuta sä voit tehdä, kun sitten siirtyä paikkaan, johon sä saat ottaa yleisöä ja pystyt pelata sen jalkapalloottelu. Enää ei saa pelata Hiekalla, joskus olisi saanut. Niin nyt se ratkaisu oli Vantaa. Onko siihen vastauksen kysymystä, että minkä takia sitä ei päätty Turussa? Tämä on ikävä, koska me äsken naurettiin, että Hakan peli pelattiin Seinäjoella, mutta ja jos tämä olisi niin kuin veikkausliigaa, missä päätään isoista pisteistä, niin sitten mä ymmärtäisin, että pelataan Vantaalla ja käsketään Interin matkustaa sinne, mutta tämä on kuitenkin tämmöinen ns. Harkkaturna, niin kuin heittomerkeissä harkkaturnaus, niin eikö ne olisi voinut pelaa siinä, missä Interkin on pelannut, Veritaksella? Kun Suomi-futiksessa ei muutenkaan ole rahaa, niin nyt ensinnäkin Eiffin piti matkustaa 100 kilsaa, mutta Interinkin piti matkustaa Helsinkiin asti, mikä ei ole todellakaan ilmasta. Niin eikö se olisi ollut kaikille taloudellisempaa, että ne olisi pystynyt pelaamaan Veritaksella? Se kuulostaa ihan niin. Ihan vaan tälleen pohdit ihan hyvää tällaista ratkaisua ja vaihtoehtoa. Niin sä kävit paikan päällä. Näin, kävin paikan päällä ja oli oikeastaan todella hieno tapahtuma siihen nähden, että olosuhteet oli aika järisyttävät. Ensinnäkin kiitos kovasti Eiffille, että sain siihen kyseiseen otteluun media liivit, niin pääs kulkee stadikalla paremmin, mutta ihan järkyttävän kylmä, olisiko ollut 10-, tuuli todella kovasti, mutta silti Eiff saa mun mielestä siitä ihan hyvät pisteet, kun toivat kuitenkin makkara grilliä paikan päälle ja omat kuuluttajatkin toivat. Varmaan ensimmäinen kerta, kun Vantaan jalkapallostadionilla on ruotsia kuultu tuossa muodossa, mutta oikein lausuttuna. Oikein lausuttuna ruotsiin, se on täysin totta. Mutta kokonaisuudessaan mun mielestä oli ihan hyvin järjestetty hommeli. No niin, miltä pelaaminen näytti? Oliko ruosteisen näköistä? No, kyllä varmaan Pakkanenkin pientä osaa esitti. No se on vähän sama kuin laittaisi jonkun normaali ukkelin seisoo tuonne pakkoseen ja sanoo, että tee sitä, missä oot hyvä ja koita tehdä se yhtä hyvin kuin hyvissä olosuhteissa. Niin ei varmasti onnistu, paitsi jääkiekkoilijat. Se on aina poikkeus. Mut kävikö siellä eurot? No en itse asiassa saanut selvää. Jotain se koitti ruotsiksi höpötellä, että kruunar, mutta ilmeisesti hän olisi yrittänyt kruunata mua joksikin kuninkaaksi. Maksoin kuitenkin euroilla sitten. Luovutti sen jankkaamisen. No niin, se kuulostaa hyvältä. Mutta onko sinulla tulossa videoa tuosta? Ehdottomasti, eli tiedätte mitä tehdä. Kannattaa käydä katsoa Viikkaajan kanavalta ottelupäiväkirjaa Mediapassin kanssa. Oi, uskallatko luvata? Onko se jo julki, kun tämä jakso tulee vai? Uskallatko luvata, että milloin on? En todellakaan uskalla, eikä varmasti ole julki. Sillä mennään. Mutta hei, Viikkaap jatkuu vielä hetken aikaa ennen kuin loppu. Ja siis viime viikon loppuna alkoi myös Suomen kappi. Siellä oli ekat 2 peliä muistaakseni pelattu, jos oikein katoin matseja. Yksi oli jo ehditty siirtääkin pakkasen takia. Joo, sitä en ihmettele. Ihan ymmärrettävääkin. Ja me tehdään varmaan sunkaan myöhemmin tässä taas semmoinen Suomi-futiskauden paketlistit, mutta kyllä mulla on jotain tämmöistä niinku ensimmäisten tai toisten kierrosten Suomen Cupin matsi olisi kiva käydä kurkkaamassa. Olisi todellakin, ja käydään ihmeessä kurkkaamassa ja puhutaan sitten, millainen tapahtuma oli kyseessä.
Mun mielestä jopa Killakin jopa parin viikon päästä taisi aloittaa niiden Suomen Cupin matkaa. No niinhän ne taitaa, mutta se tapahtuma on varmasti loppuun myyty, kun talve ovat ottaneet noin kovasti tätäkin kannattajat. Saako ne tulla enää kannattajia, kun ne valitti tuolla somessa, että jättikää meidät rauhaa? Niin, totta. Joo, että liian kovaa fanita. Se on muuten Suomessa aika harvinaista, että joku fanittaa futista liian kovaa. Ja me ollaan jo matsisuosituksien parissa, kyllä, aika kuluu näin nopeasti hyvässä seurassa. Perjantaina Pirkanmaan derby Ilves vastaan Haka, ja seuraavana päivänä lauantaina onkin sitten melkein, ei kun on kokonainen kierros, mutta me pyydetään sua laittamaan kuvia, jos oot missään näissä ottelussa, niin meille Instagramissa Varssi podcast on Instagramin nimi. Me sitten julkaistaan niitä kuvia ja fiiliksiä, mitä te meille laitatte siellä. Kiitos, kun kuuntelit jakson tähän asti. Käy ottamassa Varssi haltuun someissa, eli TikTok ja Instagram. Tämän lisäksi käy ottamassa Liigaviisas haltuun, myöskin TikTokissa, YouTubessa, Twitchissä ja minä äänessä Veikkaaja, mut löytää Instagramista, TikTokista ja YouTubesta nimellä Veikkaaja. Kiitos ja palataan ensi viikolla, jos saadaan lisää aikaa johtoryhmältä. Varsin.